Tämä video on toteutettu yhteistyössä Autoduden kanssa. Oikein mukavaa päivää vaan teille kaikille ja tänään olisi vähän Bemarin kiillotushommia. Lähdetään katsoa, miten tämmöiset aloittelijat onnistuu toi myllytys ja et saadaan me tästä maalipinnasta mitenkään uuden veronen tai edes mitään sinne päin. Ja niin kuin mä mainitsin edellisellä videolla, Autodude lähetti mulle tämän paketin, niin lähdetään katsomaan mitä täältä löytyy ja et onnistuskohan näillä ehostaa vähän Bemarin maalipintaa. Eikä lähdetä katsomaan mitä meidän paketista löytyy. Elikkä lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että tässä on tää meidän kone. Car 5, ORB1, epäkeskokone. Tätä mä otan, että me päästään testaamaan. Pitäisi olla kuulemma tosi aloittelijaystävällinen ja helppo käyttää. Sitten löytyy erilaista mikrokuitu- ja vahtomuovilaikkaa vähän eri leikkaustasoille. Ja sitten meillä löytyy tää Final Cleaner, tämmönen puhdistusaine. Ja tässä on tää meidän kiillotusaine, King Arthurin Reshine 2/3. Tää pitäisi saada aika hyvin tehtyä tämmönen one step kiillotus, mikä me tänään tehdään. Ja sitten löytyy erilaista mikrokuituliinaa, että saadaan sitten putsattua nuo kaikki tahnanjäämät pois tuosta maalipinnasta. Nyt kun me ollaan käyty vähän paketin sisältöä läpi, niin eiköhän seuraavaksi lähteä tuosta Bemarin käyntiin ja tehdä nopea ulkopesu sille ennen kuin lähdetään työstämään. Tää on tuossa avaimet ja lähdetään käynnistelemään. Eiköhän lähdetä tästä ihan liikkeelle sillä, että tässä on tää meidän kone. Tosta saa laittua päälle. Se lukittuu tolleen tohon. Voisit pitää kiinni tosta ja myllytellä menee. Ja täällä on meidän kierrossäätö. Täällä on 6 eri modia. Lähdetään tuon ykkösen liikkeelle, levitellään ne aineet siihen ja sit nostetaan vähän noita kierroksia. Tää ei ole siis todellakaan mikään opetusvideo, että kuinka myllytetään, koska mä oon itekin tässä ihan amatööri, joten älkää ottako muuta mallia, vaan menkää kattoo se Autoduden myllytysvideo, jos te haluatte ihan kunnolla tietää, miten tää koko prosessi menee. Mut kyllä tästä nyt se jotain osviittaa saattaa saada tästä munkin videosta. Mut eiköhän lähdetään liikkeelle täällä vihreällä laikalla. Ihan perus kiillotuslaikka. Police lukee tossa noin. Ja laitetaan tää tohon, aineet siihen ja katsotaan millaista tuhoa me saadaan tällä aikaa. Ja sit jos tää ei leikkaa tarpeeksi, niin lähdetään sitten katsoa tää keltaisella laikalla, jos tää olisikin sit se oikea laikkaton noiden armujen poistoa. Ja sitten mahdollisesti vielä ehkä lopuksi käytetään tätä mustaa laikkaa viimeistelyyn. Joo, silleen viisiin. Mulla on tää vähän iso propanoli ja suihkutellaan sitä tuohon myllytettävälle pinnalle. Saadaan kaikki rasva ja lika pois siitä, koska ei ne kaikki tuossa pesussa silti lähde. Jos jotain pesuainetta jäänyt siihen maalipintaan, niin se ei tee kauhean hyvää sille maalipinnalle. Ja aloitetaan nyt tästä konepellistä liikkeelle, sillä tää menee muutenkin vaihtoon, niin täällä ei ole niin väliä, jos tää kusee vaikka ihan totaalisesti.
No niin, nyt olisi pari päivää tässä mennyt, kun ollaan tätä autoa vähän myllytelty ja on ollut vähän muita hommia tässä, muita autoja, mitä on pitänyt laitella ja tehdä tässä, niin ei kerennyt ihan silloin ekan päivän tekee loppuun asti, mutta nyt se olisi niinku virallisesti ohi. Vielä pitää pinnottaa, se tulee sitten seuraavaan videoon se tämän auton pinnotus, käydään se läpi miten se tapahtuu ja tehdään aloittelijan näkökulmasta, koska en ole ennen mitään autoja pinnotellut, mutta tuleepahan sekin siinä sitten opittuu samalla. Ja niin, mun mielestä yllättävän hyvää jälkeä saa tälleen aloittelijana tehtyä. Tähän on tehty nyt niin kuin ns. Tää one step myllytys, eli päädyttiin käymään tuolla oranssilla laikalla vähän silleen pikkasen enemmän leikkaavalla just laikalla tää koko auto läpi. Ja erittäin hyvä lopputulos. Olen tosi tyytyväinen. En näe mitään ajojälkiä missään oikeastaan. Ehkä jotain voi olla, että tulee vielä hieno säädettyä tässä, koska ei ole ihan jokaisessa valossa ehtinyt ja pystynyt vielä katsoa tätä maalipintaa läpi, mutta tälleen suurin piirtein niin yllättävän hyvä lopputulos. Ja olen tosi tyytyväinen. Ja ehdottomasti tuun kyllä jatkossakin käyttää tätä samaa myllytyssettiä ja myllyttää muitakin autoja, niin kuin esimerkiksi tässä on tää Eriksen auto, joka on siellä kameran takana ja toi olisi meidän seuraava projekti ja tosta tulee sitten varmaankin TikTokkiin jotain pientä sitten. Mut joo, käydään vaikka tää auto tästä vähän läpi että minkä näköinen tää maalipinta nyt on ja kyllä ei voi muuta sanoa kuin että kyllä vaan silmiin hivelee ja katsoa tätä autoa. Sitten täällä on totta kai takapuskurissa tämmöstä pientä lakkavikaa vähän siellä täällä. Noi pitää vielä korjauttaa sit muualla. Mulla on yksi tuttu automaalaaja, joten se saa sitten hoitaa noin. Mutta ei tarvi varoa, jos myllytätte lakkapinnan päältä, niin ei tarvi varoa, koska no se ei oikeastaan muutu siitä yhtään miksikään jos on pinta, missä ei ole ollenkaan lakkaa. Että ei ole niin justiinsa. Mut joo, aika kiva tuli. Ja ehdottomasti suosittelen Autodude epäkeskosettiä. Mä laitan vielä siitä linkin tonne deskiin, niin jos teitkin kiinnostaa tämmönen touhu, niin ehdottomasti tilakkaa sieltä toi setti. Se on, siis ei voi mennä mikään pieleen, jos teette vaan varovasti ja noudatatte ohjeita. Mä laitan kans vielä siihen Autodude myllytysvideoon linkin sinne deskiin kanssa, että miten auto oikeasti myllytetään, nimittäin tää nyt ei ole mikään tutoriaali tää mun video, tää on enemmänkin vaan tämmönen katselmus siitä, millaista jälkeen aloittelija pystyy saamaan aikaiseksi ja jos vaan tekee kunnolla ja käyttää siihen aikaa niin saa oikein hyvää jälkeä kyllä. Että te, jotka olette siellä miettinyt, että pitäisikö sitä autoa lähteä myllyttämään vai viedä jonkin myllytykseen, niin ehdottomasti jos vaan on mielenkiintoa opetella, niin kyllä se kannattaa. Kyllä se ehdottomasti kannattaa. Tässä on vielä tää meidän setti. Erittäin iso kiitos Autodudelle, että sponsoroitte tämän mun videon. Ja ei muuta kuin nähdään sitten taas seuraavassa videossa ja katsellaan mitä kaikkea muuta kivaa me saadaan tässä aikaan teille. Morjes!